Doris rämpätää morjatketaan yn läpi peluuta ja nyt ihmettellään, minkä ihmeen takia me ollaan takaisin Lumiosessa, kun oltiin silloin pari jaksoa takaperin, että ohi on, tänne enää ikinä. Kurkkasin muuten vaan tuossa ennen kuin aloitin jakson rekordaamisen, että mistä mä saan wide tai zoom lenssin, koska mä olin merkannut tuohon mun muistiinpanoihin, että tälle Barbarille se olisi ihan kiva olla, kun se on tähän mennessä ollut quick love, niin en ole sille asiaa ajatellutkaan, että missä se wide lens oikein on, ja sain selville, ja mä en ilmeisesti ole koskaan löytänyt sitä tässä, tai sitten mä oon sen vahingossa saanut. Me ollaan tällä hetkellä Lumiosessa, ja me länsin tänne eteläosaan, ja toi sentteri on tuolla suunnassa, vielä tulla tähän ihan tämän eteläosan tänne reunalle, tonne kahvilaan. Ja täällä on haikkeri täällä perällä, tää kaveri, ja he sanoo silloin, että jos sä et ole koskaan käyttänyt semmoista valokuvaständiä, mitä on eri kaupungeissa. Esimerkiksi mä kävin tässä nyt ennen jaksoa, lensin sinne pelin tokaan kaupunkiin, se mistä me saatiin valita meidän starteria, oli ekari valvatsija, sen tyyppistä. Niin siinä on semmonen valokuvaständi, se piti aktivoida ja sieltä tuli sellainen joku valokuvauskaveri, niin otin yhden turhan kuvan ja sitten tulin takas puhumaan tälle. Niin sitten oli se, että hei, sä oot ottanut ainakin jo vähän valokuvia, että sä oot wide lensin. Ja ilmeisesti toi antaa vissi jotain muutakin, jos on käynyt ottamassa kaikille niillä valokuvaständeillä kuvan, mutta mä en tiedä mikä se sitten on se palkinto, että onko se sitten zoom lens. Mutta nyt on kuitenkin wide lensi, että täytyy laittaa se tolle Barbarille heti kun se kehittyy. Ja toinen juttu, kun mä oon ihmetellyt pitkän aikaa, että missä vitussa on kaikki ground-iskut, niin joko mä oon ollut ihan superjäissä täällä paikassa, tai en oo tajunnut, tai meillä ei ollut vielä silloin tiimis ketään, ja se todennäköisesti on se meidän ykkösvaihtoehto, koska silloin kun me tultiin Lumioseen, niin me oltiin menty kaksi salia, ja meillä oli tiimis kaksi Pokemonia tai yksi. Niin täältä, juostaan nyt vaikka vähän aikaa vielä, niin se on tossa se Pokecenteri, että jos haluu tietää, mistä se on vaihtelee sisään, niin tosta noin. Tästä on lyhyt matka tonne. Niin, kävin tuossa Pokecenterissä ostaa Spotioneen ja hommasin samalla, että no hitto, siellä myydään Bulldoze, mut silloin todennäköisesti mulla oli niin vähän rahaa, tai mulla ei ollut tiimissä ketään, kuka sen oppi. Mut nyt meillä on, joten me voitais oikeesti opettaa tää jollekin, vaikkei tää kenellekään lopulliseen movesettiin tule, mut me ollaan oltu niin kuse sen takia, kun meillä ei ollut ground-tyypin isko, niin ainakin tulee vähän paremmin mieli. Mut sit tähän tulee taas sit tällainen ongelma, että mä en oikein tiedä, nyt niinku esimerkiksi täällä Aerodactylin mä en kyllä todennäköisesti oikeesti pistä minkään tilalle. Että tää nyt on vähän hankala tapaus, mutta tän Bulldozen tälle Lehtorille mä oikeesti tänne kyllä opettaisin, koska tuossa lopullisessa listassa, minkä mä oon tehnyt, niin siinä on merkattu Venusaurille Earthquake. Joten mä voisin oikeesti ottaa tän lead seedin tältä pois. On tää ollut hyödyllinen tähän asti, mutta alkaa oikeasti vähän tehdä mieli tehdä enemmän damakea, että meillä olisi parempi tyyppi coverake. Ja ensi kaupungissa tulee Move Tutori ja Move Deleteri, joten silloin me saadaan noi kutit tai strengthit tai vastaavat tiimiläiset pois, joten nytten mä en vielä opeta Barbarille, kun tällekin tulee jossain vaiheessa Earthquake tähän settiin, yritin vetää jonkun fly vissiin tuolla, niin tällekin tulee jossain vaiheessa Earthquake. Ehkä se on mahdollista, mutta tuon Bulldozen mä opetan sille saman tien, kun me saadaan tuo kut poistettua sieltä. Ja se tapahtuu seuraavassa kaupungissa, johon me lähdetään sitten menemään nyt. Elikkä selkäs, tässä oli tämmönen pieni viivästys, mutta saatiin ainakin asiat vähän enemmän selville. Ja sitten, kun ollaan saatu jutut alta pois, ja ollaan löytynyt yksi tärkeä itemi lisää, niin mä kattelin vielä jossain vaiheessa näitten Brunway. Tääkin on varmaan taas tosi hauskaa suomeksi, varmaan selviää tän jakson otsikosta viimeistään. Ja kiva musiikki. Niin mä tässä joskus joidenkin jaksojen välissä katon vielä sen, että onks mä missannut mitään noista TM:istä, mitä mä haluun mun tiimiläisille. Ja jos on, niin sitten mä näytän ne joidenkin tulevien jaksojen alussa. Niin ne saadaan nekin haltuun, kun ei mulla ole tarkoitus vetää tätä. Mulla on ihan joka ikinen itemi, mut ihan kiva olisi ainakin noin hommata, mitkä mä oon meinannut. Ja nyt on kyllä vähän sen näköinen meininki, että meidän on pakko lähteä taas karkuun, ja laitetaan Snikke. Sekään ei oo superi tohon nyt niinku, jos mulla olisi kaikki tasalevelisiä, ei kukaan tarvitsisi enää kehittyä, niin mä oisin vaihtanut suoraan Lehtoriin, mut nyt on ehkä paras vielä yrittää kehittää näitä vuorotellen, ja varmaan ne mun jutut, kun mä oon puhunut, että mihin vittuun mä oon oikein menettänyt Brick Breakin sun muuta. Mä kattelen niitä mun aikaisempia jaksoja vähän, että
kun mä kävin kurkkaamassa, kuinka kauan aikaa meillä oli ollut ne se urospaita päällä, kun me ostettiin se uusi sieltä Feiri-kaupungista. Niin se oli ollut joku niinku reilu 10 jaksoa ainakin, että oli se niinku tosi kauan aikaa ollut meillä. Että oli ihan kiva, että saatiin uudet päälle ja huomasin samalla sen, että Nikellä oli ollut toi Brick Break, mutta mä laitoin tän High Jump Kickin siihen tilalle, koska tota niin silloin, itse asiassa, nyt tehdään kyllä testi, mä kokeilen Grasknottia tuohon, että kuinka painava. Niin, mä varmaan sen takia olin opettanut sen High Jump Kickin silloin tän Brick Breakin tilalle, koska tää kehittyy niin myöhään, me tarvittiin sitä lisää damagea. Et siinä ainakin voi olla yksi selitys, mutta hauska, että mä olin unohtanut koko asian, että muistin, että sillä ei ole ikinä ollutkaan, että siitä tyli alusta asti ollut toi High Jump Kick, joka olisi kans ihan hiton kummallista. Yes, sinne meni. Ja Nikel oli vielä oikein näppärä, kun se tosta heräsi, ei tarvi herättää matsin jälkeen. Mutta nyt sitten tuikkunukahti matsin lopuksi. Ei kun jaa, sillä on vielä toinen Pokemon. Joo, ei sit mitään. Eihän sitten mitään. Laitaan Sparvari takas, koska nyt me voidaan käyttää tuota Rock Tombia tohon noin. Nyt tosiaan tän jakson tavoitteena on vetää tää route. En muista kuinka pitkä tää on, joten katsotaan kauan tää jakso kestää. Ja saada tää meidän tiimi kehitettyä. Et me tarvitaan enää tosi vähän expaa, niin Sparvari ja Nikke kehittyy molemmat. Niin siinä ei pitäisi mennä kovinkaan kauan, varsinkin kun täältä tulee tämmösiä superhyvän levelisiä karhuja vastaan, jota pääsee mäiskimään vielä supereilla. Et itse asiassa nyt meillä on varmaan yksi viimeisimmistä mahdollisuuksista katsoa, että kuinka paljon tää statit nousee, kun tää kehittyy. Joten käännäs nyt menussa ennen kuin jatketaan tätä tappelua. Katsotaan, millä mallilla toi. Jo tää saa ihan just levelin, ja täällä on niinku paras statti on 62 ja 57. No oikeastaan on ne tärkeimmät. Attack ja Defense on melkein ne tän tärkeimmät, koska täällä ei tule ole vissiin hirveästi speedia. No, ehkä mä nyt about muistan noin. No ainakin te muistatte ne paremmin, kun te voitte kelailla tätä video. Ja Nikke saa levelin ehkä tästä matsista. Ei kun siis tuskin pasaa, koska mä nyt avaan ton pelkästään täällä barbarilla. Katsotaan sitten ne Niken statit sen jälkeen, että nyt kuitenkin 57 ja 62. Ja nytten, jos me päästään tästä Confusista, niin me voitettiin tää matsi. Okei, no, vielä viimeisen kerran pitää löydä itseä naamaa ennen kuin me kehitetään. Ja voin sanoa vielä, että nyt tää krittaa barbaaria, tää kuolee. Itseasiassa, nyt! Todista, että sä oot valmis kehittymään. Nyt! Voita se! Nyt! Ei! Ei! joo. No, tällaista tää on. Tää on aina vähän nihkeä näitten Pokemonien kanssa, jotka kehittyy niin, kuin niin sanotusti tosi myöhäisillä leveleillä. Että olisahan nää kehittynyt jo varmaan 2 salia sitten, jos mä olisin käyttänyt XP-sarja. Mut tää, että 39 on kuitenkin semi-iso leveli silleen, että sun starterikö on jo kehittynyt siihen mennessä 2 kertaa. Ja nää kehittyy ekan kerran silloin. Ja me ollaan itseasiassa tiputettu ton speediin, joten nyt meillä on mahis varmaan voittaa tää. Mä en todellakaan rupea yrittämään mitään High Jump Kickia. Vaan joo, nyt crunchataan tää ja toivottavasti se riittää. Yes, se on kuitenkin stabia, niin sieltäkin lisää damagea. Ja Niken ei pitäisi saada tarpeeksi expoa. Joo, mut Barbari sai. Noin. Ja nyt me päästään näkemään paljon ja sai levelillä. No, ihan sama. Se on kuitenkin 0-2, mitä sä sain statteja lisää. Ja sieltä se nyt tulee. Mulla ei ole koskaan ollut tätä Barbaraclay-tiimissä, joten ihan mielenkiintoista tulee olemaan näkemäänkin, että miltä se edes näyttää matsissa. Toivottavasti ei ihan supertyhmälle, kun oikeastaan vanhemmissa peleissä on se ongelma, että välillä jotkut Pokemonit on niin tyhmässä asennossa, että sitä edes tunnistaa, mikä Pokemon se oli, ellei silloin se nimi, kun katsoo sieltä takapäin. Ja tää on kyllä niin tämmönen Zelda-bossin näköinen, kun vaan pystyy olemaan. Barbaracle. Toivottavasti tää nyt muuttuu niinku oikeesti hyödylliseksi, kun tätä on nyt periaatteessa karrytty tähän asti. Ne vedetään sit saman tien, tää menu vaikka tonne ylös asti, ja sitten hiilataas nää kaverit vielä, niin päästään jatkamaan matkaa, ja onks meillä tässä Awakening, joo. Fire Emblemia sinne, ja sit katsotaan, se oli 57 ja 62. Ja jos sovitaan, että saa vaikka 2 lisää äsken sen levelin molempiin, joka on jo aika positiivisesti ajateltu, niin 100 ja 101. Tää sai melkein 20 HP lisää
ja, tai itse asiassa jopa ehkä yli. No sillä oli jotain 90. Eli tän attackki nousi ollaan hitto 40. Ja defense nousi myös sen verran, että verrataan vähän nyt, että attackki. Niin se meni suoraan nopeen ohi, no se on 3 leveliä paskempi. Ja silloin tällä hetkellä meidän tiimin paras defense. Okei, no nyt todennäköisesti se pääsee maksamaan nyt niitä velkoja takaisin, kun sitä on boostittu tässä tämän koko pelin ajan nytte. Mutta nyt saa vielä wide lensi palkinnoksi tosta. Periaatteessa zoom lensi voisi olla parempi sille, koska jos se hyökkää vikana, niin sit tulee enemmän sitä accuracy boostia. Mutta. Toi wide lensi saatiin nytte ja mä uskon, että se kyllä meille riittää, koska voi olla, että joku on vielä hitaampi kuin tuo barbaari, kun ei se kuitenkaan ihan paska speedi ollut. Niin voi olla, että se zoom lensi ei aktivoi sit joka kerta. Ja tää oli näköjään tällainen, nyt kun pääsee tästä teitä routeistakin puhumaan tässä vaiheessa, niin tää oli tämmönen syksyroute, mitä mä muistan itse ollenkaan, että tuolla on paljon noita niinku tuollaisia lehtikasoja, missä jostain syystä voi olla noita rangereita kikkailemassa, tai sitten itemeitä. Ja tässä saattoi olla jopa pari tämmöstä vaihtoehtoista reittiä, mitä pystyy menemään. Ja mä nyt halusin vaikka barbaarion meidän ison levelisin tällä hetkellä, halusin nähdä miltä tää näyttää. Ja tää kyllä näyttää ihan siistille. Ja nyt tietysti meiltä puuttuu kaikki superit tohon noin, mut kokeillaan sit vaikka ihan vittuullakseen rocktompimman vähän sen jälkeen tohon Nikkeen saadaan ehkä kehitettyä se tästä matsista. Joo, siltä meni jo puolet tohon ja se ei ollut ees superia. Joten mä veikkaan kyllä, että tästä barbaarista tulee vielä ihan kova jätkä. Vaikka tää nyt onkin vähän kummallisen tyyppinen, että tää ottaa vaikka niinku jokaisesta suurin piirtein superia, mut nyt täällä on oikeesti hyvä defense, että uskaltaa vaihtaa jopa johonkin tilanteeseen. Esimerkiksi se äskeinen B-artikle, jos se oli sen heton karhun tokan muodon nimi, niin siihen sitä vastaan se tosi helposti voinut käyttää tätä varmaan ilman mitään ongelmia tappaassa, kun äsken tuli vähän enemmän ongelmia. Ja nyt on sitten Niken vuoro, katsotaan 78 ja 72, ne on oikeastaan ne tärkeimmät. Täällä on vähän sama juttu, että täällä on kans attack ja defense, ja sitten speed ei oo kovin hyvä. Nää on aika niinku kilpakumppaneita ton barbaarin kanssa. 78 ja 72. On ainakin huomattavasti fiksummat statit niinku ennen kuin tää kehittyy. Mut katsotaan sitten, jos tää saa levelin tästä. On kuitenkin ihan mahdollista, kun tää on 40 leveliin vihollinen. Katsotaan miten käy. Ai ai ai. Tuleeko tarpeeksi expaa? Joo. 39. Niin tosta, nyt mä olisin nähty tietenkin tästäkin se. Elikkä 80 ja 74. Ja nyt nähdään, että miten käy. Tälle mulle on mitään avistusta, minkä heldaitemme mä pistän, että jonkun jossain vaiheessa. Että voi olla, että tälle siirtyy se quick love ehkä. Se kyllä on vähän myöhemmässä vaiheessa semmonen, että siihen ei oikein kehtaisi luottaa. Tässä alkupelissä on semmonen hauska munkittelu, jossa onnistuu aktivoitumaan. Mutta sieltä nyt meidän viimeinen kehitys tulee, molemmat, tai viimeiset, ja molemmat oli tähän niin kuin alle 10 minuutin sisään toisistaan. Nonni, nyt on kunnon Gangsta in the Hood. Ja sillä onkin se hoodit oli itseasiassa mukana. Nonni, käydään katsomaan sitä, minkälaiset statit tänne nyt oikein tuli, ja tuon Hexmaniakin lähellä mä en enää ole. Nonni, nyt ne on sit kaikki kehittynyt, ja kaikilla on yli 100 HP:ta, hyvä. Ja sillä oli 70-74 vissiin, joten siinä mielessä nää niin kun boostiintui vähemmän. Että täällä on nyt vähemmän attackia, mutta täällä on bonus defense toi nature. Joten itse asiassa näistä molemmista tuli yllättävän hyviä defense-tankkeja, vaikka mun kumpikaan kestänyt aluksi mitään. Vähän silleen kyllä hauska juttu. Katsotaas vielä toi. Kuka on meidän kaikkein hitain tiimistä tällä hetkellä? Joo, Nikki on kaikkein hitain ja toi. Itse asiassa tää on Venusaarikin aika hidas ja meillä on kyllä yleensä ottaa aika hiton hidas tiimi, että Barbaracle, no se ei oo meidän tiimin hitain edes, vaan se, niin no se on toiseksi hitain, mut ei oo kovin kaukana kolmanneksi hitaimman sijasta. Ja no niin, nyt kun ne molemmat on kehittynyt, niin nytten ne saa siirtyä tonne vaihtopenkille joksikun aikaa, ei nyt varmaan kovin pitkäksi aikaa, kun nyt mä rupeen enemmän katsomaan sen mukaan, että mikä Pokemoni toimii missäkin tilanteessa, eikä silleen, että kukas näistä kehittyy, ja sit boostetaan sitä ihan mielettömästi. Tuo kuitenkin toi Nikke ja Barbaari on molemmat ollut meidän tiimissä niin kuin joku 15, no ei nyt 20 jaksoa, mutta ollut niin kuin monta jaksoa, ja ne on ollut aika huonoja, joten
ollut ihan hyvä, että ne vihdoinkin nyt molemmat kehitty. Et jos me ei oltais ikinä vaihdettu nikkeä tonne Alpha Safariin missään vaiheessa, niin se olisi ollut kyllä varmaan ihan yhtä paska kuin toi barbaarikin. Mut nyt kun meillä on vihdoinkin tiimi semi-hyväs iskussa, niin sit ruvetaan ihmettelemään, että miten huonot iskut täällä on. Sit niinku siitä huolimatta vaikka sanoisit, että on hyväs iskussa, mut nyt on kaikki kehittynyt. Nyt aletaan sitten ihmettelemään näitä movesetteja, et A-redaktorille mä olin merkannut, että tälle tulis Rock Slide, Earthquake, ehkä Iron Head ja Fly. Et Iron Headin tilalla saattaa olla Crunch. Mut voi olla, että Iron Head on ehkä hyödyllisempi, koska jos tää tuli niitä Fairy-tyypin juttuja. Ja meillä ei kuitenkaan oo, kun no, meillä yksi Poison isku tulee olemaan lopullisessa tiimissä näillä näkymin. Niin vois olla ihan kiva toi Iron Headi. Ja Crunch ei välttämättä hirveesti lisää tähän tiimiin, kun se on jo ainakin niin tuolla. No, täällä tulee muutama muukin, jotka on samoihin tyyppeihin superia. Ja nyt vaihdetaan herkku, kun sieltä tulee toi... Oliko se Seedra, mitä siinä luki? Katsotaan. Tää on hyvä, kun yrittää saman lukea ja puhua ja pelaa ja katsoa kauan mä rekordannut, niin alkaa tapahtuma. Ja Thunderbolt tekee kyllä enemmän damagea. Ja itse asiassa hetkinen. Kun meiltä niin mehän tosiaan toi on toi energypooli täällä jo. Et oppiks tää sen leveleillä? Vai onks mun se TM jo? Mä oon nyt tän ihan hukassa. Katsotaan sitä matsin jälkeen, et jos jos mulla on se jo, niin sit mä laitan sen kyllä tuolle Venusaurillekin. Mä en tiedä, että miten mä oon oikeesti niinku missannut tommosenkin. Tässä on ollut vaan, kun mä oon rekordannut tätä niinku... Mä aloitin tän rekordaamisen heti Alpha Safari jälkeen. Elikkä joskus niinku tammi-helmikuussa 2015. Ja nyt sitten, vaikka tää nyt ei ole kovin tärkeitä informaatioita, mutta sanotaan nyt kuitenkin, että tämä jakso, mitä mä rekordaan nyt, mitä te katsotte nyt, tää on rekordattu tammikuun 15. päivä 2016, joten tässä on ollut tässä välissä monta pitkää taukoa, että niin kun ne on ollut parin viikon mittaisia, parin kuukauden mittaisia, vissiin pisin oli, mitä tuli vissiin 4 kuukautta tekemättä tätä, kun tein muita projekteja ja sitten ei ollut vaan aikaa tehdä videoita, niin tässä on, tää on ollut yksi varmaan semmoista pisimmistä projekteista siinä mielessä, että no tässä on ollut tosi pitkä aika välissä, kun tätä on tullut tehtyä. Mut ihan mukavasti tää on kuitenkin mennyt eteenpäin sit huolimatta. Ja ilmeisesti sitten toi herkku on oppinut sen leveleillä, koska ei meillä ainakaan sitä täällä oo. Joten, no, ei sen sit mitään. En mä sit ihan täysin sekasin oo. Täytyy sitten ihmetellä, että milloin se lyyvetään ja antaa ton nopein olla vielä tossa kärjessä, kun se oli vielä tän jakson alussa meidän huono levelisin. Ja sieltä tulee kouluttaja. Aha, rankkeri ja semmoista. Mitä sulta löytyy? Ja kapite. Nyt jos olisi joku dragon tyypin, niin iskun joltain superi tohonkin. Ja mullahan voisi olla dragon taili täällä, mutta se taisi olla, että siinä on se negatiivin prioriteetti. Että silloin kun sitä käyttää, niin sä lyöt viimeisenä. Tämmönen muistikuva mulla ainakin on. Et se ei olisi ihan älyttömän hyvä juttu nopeelle, että tällä olisi melkein parempi olla joku Dragon Glavi, jos jossain vaiheessa semmosen löytää. Ja menisiköhän toi? Ei mene yhdestä. Niin no sieltä sen Dragon Glavi nyt sit tulikin. No onneksi tää muuttuu Dragoniksi, kun tää kehittyy. Ja sitten haukkas taas vielä toi poistosta, niin säädään expat. Ihan samat sanat vaan sullekin. Ihan jees, ihan jees. Oiskohan tuo surffaamalla mitään? Kyllähän se melkein on käytävä katsomassa. Katsotaan ensin tuosta tuo puska. No kyllä vissiin niinku respawnaa koko ajan. Et mä omasta mielestä ainakin äsken pistin ton puskan muussiksi tosta. Ja vaihtais vaikka nyt tolleen, että sitä Pokemonia vielä tällä hetkellä kärjessä, niin se saa olla tuolla alaruudulla. Nyt mä oon pitänyt siellä vaan randomilla jotain. Ja vähän on harmittaa, että mä en tajunnut huomattavasti aikaisemmin, että sit piti rämpyttää se mun tutoriaali pois tosta alaruudulta, että sitten se otti ton näkymän esiin, että se halusi, että mä avaan sen supertreeningin näkymän yhden kerran, ja sitten sai ton pysyvästi näkymään, että vähän harmi, etten tajunnut aikaisemmin. No ja Tainimassuri mulla näkee siinä pinossa. Ja sitten, onks tässä jotain muuta vai, okei, tää on vaan tällään teaseri. Onko se itse mitään toisella puolella?
Joo, Antti otti. No, vähän turhia itemme tässä vaiheessa, kun ollaan kuitenkin menty jo 6 salia. Et löydetään tommosia, mitkä poistaa yhden statusefektin, niin ei mitään ihan parhaita mun mielestä. Ja käydään vaikka ekana sitten täällä. Ja tää vissiin... Joo, täällä on tää Ruinet-hotelli, joo. Okei, no nyt sit on suht selvillä, että pitää vielä pikkasen backtrackata. Ja ei ole itseasiassa vielä tarvittu nähdä kertaakaan, että mitä Pokemonia tältä routoilta tässä löytyy, kun on tullut pelkkiä näitä trainer-matseja. Mut eipä se minun silleen haittaa, mutta on silti hauska, että nähtäis aina edes joku 1 tai 2, mitä Pokemonia täällä voi saada. Ja löydäs Mega ja Fly, katsotaan. Sen pitäisi varmaan riittää tuon Vileplumen tappamiseen. Ja mun muistaakseni, jos verrataan niitä Pokédexin statteja, tai mitä siellä näkyy, että minkä kokoisia ja painoisia Pokemonit on, niin Vileplumen ei kuuluisi olla noin vitun iso. Mun mielestä se oli ainakin vähän pienempi, ja sit Bellossomihan on ihan järkyttävän pieni. Et jännä nähdä toi Vileplume noin isona, mut tietenkin näissä peleissä ne laitetaan vaan se, että no niin, tossa on tuo Pokemon, ettei ne oo skaalas toisensa tossa matsissa, koska muutenhan, no, meillä oli kiekkokulta ja sehän peitti mekin koko ruudun niinku se pitääkin, ja sit jos sit vastaan joku, mikähän olisi joku ihan vitumpi, joku Sunkker, niin sitä ei pitäisi näkyä siinä ruudulla verrattuna siihen stiiliksiin silloin. Että siinä mielessä ei mikään ihme, että nää on vähän vituillaan nää skaalat. Ja vähän on tyhmää vetää jokaisessa matsissa tää niinku Mega ja Fly, mutta se on tällä hetkellä meidän ainoa tapa mennä tällä nopeella. Et en tiedä, mitä mä teen siinä vaiheessa, kun mä pääsen sen seuraavaan kaupunkiin, mä voisin poistaa kaikki HM:t. Et teenkö mä sitten niin, että kun tässä ei tarvii yhtään HM, jos haluat mennä peliin eteenpäin. Että mun täytyy ehkä hommata joku orja tai orjat, mille saa strengthin ja ton kutin. Koska ne mä aion ottaa varmaan noilta mun Pokemonilta pois, kun en mä aio R-Rektyydelle pitää niinku liigaan asti strengthiä, koska ei se sitä hyödy yhtään mitään. Ja sieltä tuli vielä yksi itemi. Revive, okei. Okay. Nyt ollaan käyty tää route tähän asti kokonaan, ainakin siltä osin, mitä mä meinaan käydä. Niin, et on toi strength jotenkin ihan hyvä isku, mut tälle on niin paljon parempia tulossa, et se strength kuitenkin tällä hetkellä aika paljon vaikuttaa tän movesettiin, et mä joudun nyt melkein koko ajan tykittämään vaan flyta tällä, koska tälle ei pysty opettamaan mitään muuta, ja tästä Sienifestivaalista me kyllä lähdetään äkkiä karkuun. Toivottavasti siinä ei ollut yhtään shinea, koska en ainakaan kattonut. Tuosta olisi kyllä vaikea nähdä, että oliko ne shine, mutta kai se jotenkin kiiltää silloin, kun se matsi alkaa. Oma kerran tommosesta hordista saanut shine, se oli Gulpini. Ja se sentään näkyy vähän selkeämmin, kun se koko keho on silloin eri värinen. Ja mites täällä homma hoituu? Teillä on vissi joku tuplamatsi tässä, mutta... Vai itseasiassa onko? Melkein tommo, että oispa, joo. Niitä ei kuitenkaan pitkään aikaa tullut. Drifblim ja Floette. Joo. No, katsotaan miten miehen käy. Teillä on ainakin 6 leveliä paremmat kuin meillä, mutta ei sen pitäisi menoa hirveästi haitata. Katsotaan, vedetään Grantsosuun varmemmin, niin käytetään se. Ja kokeillaan sanoa nyt, että toi Drifblimi vaikka heti pois päiviltä, niin katsotaan, että mitä toi Floette tekee. Ja ainakin näillä näkymin tää nopea on nopein, joka ei nyt ollut yllätys. Ja haukkasi taas vähän sitä ilmapalloa ja katsotaan, onko sillä aftermathi. Ei se ainakaan vielä kuollut. Niin no nyt se ainakin kuolee, tai näkee ihan vitusti damagea varmaan siihen. Bum, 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 bum. Ei ollut näköjään aftermathia, kun ei tullut mitään damagea. Ja sieltä tulee 3 attackia ja 3 speedia. Oikein hyvä, oikein hyvä. No niin, näkee saman verrankin ne molemmat statit. Mikä vittu toi oli? On sitä joku Grassfield-juttu, millä tehnyt mitään. Yes. Mulla ei ole mitään käsitystä, mitä isku tekee, muuta kuin se, että ei se ainakaan tällä hetkellä pelasta millään tavalla, että jotenkin se saattaa boostia jotain ruohotyyppin juttuja. Täytyy joskus katsoa, tai sitten ei. No niin, sinne meni. Ei ollut näköjään mikään ongelma. Jännästi tämä kenttä kyllä muuttui ihan eri väriseksi. Tuikkukipama otti leveliin ja 4 special attackia. No niin, sieltä aletaan pikkuhiljaa kirimään. Tää on sillä aina ollut hyvä special attack, mutta sillä ei ole yleisesti ottanut mitenkään ihan jäätävän hyvät statit, niin hauska, että sekin rupee saamaan nyt enemmän noita statteja levelien yhteydessä. Vaitaan sitten toi herkku tohon kärkeen ja lyödään vaikka parit superpotionit nopeasti.
No niin, piti tuossa samalla niistä, niin siinä oli oikein hyvä paussi. Tai aina vähän tämmöstä, kun näitä talvella tekee, niin saattaa olla vähän jotain nuhaa tai muuta vastaavaa. Ja sitten aina tietysti toivoo, että se että mahdollisimman vähän kuuluu videolle, koska se vituttaa ihan mielettömästi, että jos on... Jos joku tekis mieli tehdä videoita, ja sit jos vaikka tekiskin, ja sitten se kuulostaa ihan kammottavalle, kun joku ääni ei kuulu kunnolla, niin silloin ei vaan kannata tehdä ollenkaan. Ja meillä ei ole kyllä mitään järkevää tuota vastaan, että täältä niin... Mikäs näistä iskusta itse asiassa lähtee pois? Laitaan Dazzling Gleam, Thunderbolt, Flamethrower ja Sulfur, toi Energy-puoli ilmeisesti oli semmoinen, mikä tappi leveleille, sen mä tuun ottamaan täältä jossain vaiheessa pois. Ja jos tää oli villimatsi, joo oli, niin lähdetään menee. Täytyy kohta lyödä repeli päälle, josta tulee pelkkiä noita sieniä, koska ne ei ole mitään enää älyttömän hyviä vastustajia. Ja no niin, siitä vähän hypittiin ja full heal. Katsotaan, jos tästä surffaa alaspäin, niin tulisiko sieltä vielä jotain. Ei kun siinä kyllä on kivet, jos siitä ei pääse mihinkään. On tää kyllä niinku oikeesti tosi nätin näköinen peli. Vaikka edelleen niinku mun mielestä niinku hienoimman tai parhaamman tai siisteimmän näköinen Pokemon peli. Niinku silleen graafisesti on Colosseum XD. Et niissä on vaan... niistä mä vaan tykkään ihan älyttömän paljon. Et vaikka ne nyt näyttää nykyään vähän vanhentuneelle, mut se tyyli oli tosi hyvä. Ja ne on niinku vähän paranneltuja versioita niistä Stadiumin grafiikoista kuitenkin. Ja sitten taas Battle Revolutioni, niin ne näytti ihan joltain muovaillut vähän semmosilta kumihepuilta siinä, että oli se niinku semiterävän näköinen peli, niinku Wii-peliks, mutta kyllä mä silti niinku sanoisin, että siisteemmän näköinen on Colosseum XD, että onhan nää niinku tosi hyvännäköisiä käsikonsolipeleiks, mut mun mielestä tässäkin pystyis olemaan ne Colosseumin tai XD-grafiikat, että jännä ettei ole. Et ehkä sit tulevaisuudesta kai se jotenkin niin iso homma siinä, että vaikea vaan ymmärtää, kun tää niinku DS tai 3DS pystyy pyörittämään jotain Wii-pelejäkin, niin ihme ettei pysty GameCube-pelejä. Nyt pitää opettaa Rock Smash. Kellähän mä vaan nyt haluaisin opettaa sen? Kai me laitan se Barbarelle jonkun tilalle taas. Kun silloin kuitenkin niitä, mitä sille on opetettu koko ajan TMillä. Jota pois on jäpi on tollaan vakkar, minkä sä jättyy pois. Mutta tää on kyllä tosi kiva juttu, että Rock Smash ei oo enää HM, ja tietysti seuraavan pelin toivosta HM ei enää olis, vaan ne ois kaikki TM, ja mielellään vaikka, että ois vaan joku vitu leka, millä tämän voi hajottaa, eikä että pitää Pokemonille opettaa. Tai sit vaan, että jos Pokemoni on fyysinen, niin sit sillä ois niinku Rock Smash silleen built in, että sitä ei tarvi alkaa erikseen mitenkään niinku opettaa sille. Ja sitten lentävät Pokemonit osais fly ilman, että niitä täytyy alkaa opettamaan niinku sitä flyta sille. Ja laitais Barbarelle vähän vielä protskua, se kuitenkin tykkää. Ja niinku tolleen, että ei tarvis niitä HM enää opettaa sun tiimiläiselle, koska se on aina ihan älyttömän ärsyttävää, että jos sun tiimiläisellä on HM. Ja sä haluaisit opettaa jotain muuta siihen tilalle, mutta sä et käytännössä saa. Aha, sieltä Jellona kuningas soittelee taas. Mega Evolution ja se Pokemon Hit Energy at once, okei. Okay. Power ten X-hipits. A level of powerit could not attain. Ei kun niin, Pokemon ei power. Ordinary Evolution. Yes. Oho. No, kiitos tästä keskustelusta. Nyt monologihan toi melkein oli jo. Ei mulla ole sinne mitään sanottavaa. Kurkataan nopeasti, että pääseekö täältä surffaamaan meihinkään. Ja jos täältä tulee joku tentakul tai muuta herkullista, niin sit lähtee kyllä noi repelit päälle hyvin äkkiä. Tässä on aivan 100% varmasti jotain. Pretty Wing. Antoks toi niinku vähemmän niitä EV-juttuja kuin toi proteiini vai mikä helvetti tää oli? Mihin ses meni? Okei. Okay. Mä en tiedä ollenkaan, mitä tuolla tekee, kun siinähän vitoskenessä oli jotain niitä wingeja tai jotain niitä semmosia, mitkä antoi tosi vähän EV-statteja, mutta antoipahan kuitenkin. Niin mä sekoitin ton sellaiseen, kun osa niistä taisi olla jotain siipiä, mut toi näköjään on joku viton koriste tai jotain jännittävää siellä varmaan tekee. Ellei sen sit pysty myymään jollekin keräilijälle. Ja tästä näin, ja sit katsotaan, mitä sulkee.
Powder and Spore Moves. Kyllä, tää oli joku semmonen uusi juttu tässä generaatiossa, että Pokemon ei toimi enää ollenkaan noin Sleep Powderit sun muut. Joka on silleen ihan hyvä lisä. Tavallaan silleen vähän jännä, että miksi ei toimi. Jos se on jotain semmoista nukutuskaasua periaatteessa, niin miksi se ei toimi? Hei, missä se itemi on? Mitä helvettiä? Okei, ei mitään käsitystä, missä se itemi on. No, olko. Kai se on jossain tuo ylempää, me voidaan hetken nähdä sinne. Katsotaan, siinä on traineri. Tää alkaa olemaan vissiin semi-loppupuolella, koska mä muistin, että tää räjähtänyt hotelli olisi tässä niinku loppupuolella. Mutta tässä kyllä on vielä parit matsit, että tässä nyt tulee taas tämmönen astetta pidempi jakso, mutta niin kuin olen monta kertaa puhunut, niin tää on parempana pitää semmonen kokonaista. Tänään mennään tämän routeen ja sillä selvä, kun että nyt juostaan äkkiä kaupunkiin ja seuraavassa jaksossa tulla takas tänne tutkimaan se loppuun, niin se on mun mielestä vähän tyhmää. Ja Fenelle on kyllä vähän huonot iskut sähköpokemoneja vastaan. Ja Fairy-pokemoneja vastaan, että nyt pitäisi melkein vaihtaa toi Lehtori ja lyödä tohon se Venosokki, mutta mä en ole varma, että miten, että resistaisiko sähkö jollain tavalla poisonia vai ei. Ei mitään muistikuvaa. Poison iskuun tulee kuitenkin käytettyä sen verran vähän. Et ei vaan aina muista, että millä tavalla oli superi, mutta kun et nyt muistaa, että se on superia Fairyin, ja jollain tavalla se muuttui kanssa se Steelin resistausjuttu. Että oliko periaatte niin, että nyt Poisoni tekee siihen vähän damagea, kun aikaisemmin se resistasi sitä kokonaan. Mut oli miten oli, niin nyt ei oo kuitenkaan yhtään Steeliskoa tarjolla. Ja sieltä tuli aika perusleveli. Tää meidän herkku on melkein meidän surfiorja, melkein tekis mieli sanoa, että tää lähinnä. No. Isoin syy, missä mä otin tän tiimi, oli just se, että en oo käyttänyt tätä ennen, ja toinen syy oli se, että sä oppi paljon näitä iskuja, joista tärkein oli se surf, koska tolle barbaarille en missään tapauksessa halus opettaa surfiin. No niin, ja Aromitissi ottaa kyllä nyt vähän Venosokkeja tästä näin. Nyt täytyy muistaa, että meillä ei enää oo sitä lead seedia, mutta sit täytyy vaan käyttää vähän enemmän hiilausaitemeitä. Ja johan sitä tuli käytettyä jotain parikymmentä jaksoa, niin ihan sinne hyvillä pärjättiin. Voi ei. Sieltä se taas yrittää jotain jekkuja. Muka yrittää näyttää hyvälle. Tykkääks? Onks siellä ketään, joka kattoo tällä hetkellä, joka oikeesti tykkää Aromatisesta? Koska mä en oo kuullut ikinä, että kukaan on sanonut, että toi on kiva. Tai niinku, ei kammottavan hirveän näköinen. Et jos siellä on yksikin, niin oikein hyvä juttu teille. Ja painajaisi minulle. Katsotaas, mites tää jatkuu. Joo, tosta itseasiassa toi menikin. Ja mulla ekalla kerran, kun mä pelasin tätä peliä, niin mä jotenkin skippasin ton Entransen tosta jatkoin eteenpäin. Enkä löytänyt pitkään aikaa, missä seuraava kaupunki on. Et se oli hauskaa. Mä muistan ihan tarkalleen, että jatkoks toi suoraan seuraavalle routelle vai niinku seuraavaan kaupunkiin. Vai takas sinne lumioseen, kun jatkaa tosta alaspäin. Mut no katsotaas kartasta kohta. Me ollaan kuitenkin kohta saatu tää paikka hoidettua. Et vielä pitää kävästä tossa Lost Hotelin sisällä, missä oli vissiin vielä pari matsia, mut oli sitten tai ei, niin siellä kuitenkin kävästään vielä. Ja nää Pokemonit on mun mielestä oikeastaan melkein semmonen, että haittaa kaikkein vähiten, jos tää venyy, koska tässä on aina löytyy selitettävää ja niinku, jos verrattuu vaikka joku Open World-peliin tai johonkin, missä otan missioneja, niin siinä on vähän helpompi pätkäs tässä silleen, et onhan tässäkin, näin mä kyllä miskään Open Worldiksi missään tapauksessa tätä kutsuisi, mutta että kyllä me voitais lopettaa nämä jaksot ihan mihin tahansa kohtaan tänne routeille, että vaikka tän, no niin, nyt on menty 4 matsia, et heippa. Mutta kyllä, tästä mennään, et joo, ehkä mä enää höpötä tosta niin paljon, mä oon nyt niin monta kertaa tosta selittänyt, mutta se on kiva aihe. onko se tässä nyt sitten se itemi, mitä no niin vittu, X-Defend, kyllä nyt saa odottaa. Oliko se tässä, mitä nyt kukaan huuteli? Ei, on täällä vielä joku. Miten vitus tonne ylös pääsee?
Ei ainakaan tätä kautta mitenkään. No mennään sit käymme vielä tuolla alakerrassa. Mitäs täältä löytyy? Aha! Täältä tuli Pokemoneja, tätä mä en muistanut. Mä muistinko sittenkin. Koska ainakin niitä avaimia, niitä sit klefkiä löytyy tältä routelta. Tai itse oli peräti, että sitä löytyy nyt nimenomaan täältä alakerrasta. Ja Pavniardia mä en muistanut, että täältä löytyy. Se on kans semmonen Pokemon, että joskus mä käytän tota, koska Steelistä mä tykkään, mutta Darkista mä en tykkää. Ja Vitosgenessä ton sai tosi myöhään, ainakin White 1 ja 2. Olikohan se peräti, että kun oltiin menossa tyyliin, niin kun, no niinku periaatteessa tavallaan niinku tääkin kohtaa, että ollaan me nytkin aika pitkältä pelissä, kun 6 saliin menty. Niin siinä oli sama juttu, että oltiin vissiin 6 tai 7 saliin menty jo, että semmonen ilmesty. Ja täällä oli jotain näitä punkkareita, milloin rockimusiikkia tossa. Sid. Noni, sit down. Mekä opettaa sulle. Oho. Sieltä tulee Ketto. Ketto Kaifari. Ja itseasiassa nyt päästään vihdoinkin näkemään kunnolla, että kuinka tehokas tää feirityypin isku voi olla, kun se on superia jollekin. Nimittäin sinne sujahti. Ja täällä oli muistaakseni tällainen punkkareiden hengailumesta, että täällä oli vissiin kanssa joku semmonen kohta, että siitä ei edes päässyt, jos sä oot tarpeeksi räjähtäinen näköinen, että jostain piti käydä vissiin ostamassa semmosia punkkarivaatteita, että pääs täällä alakerrasi jonnekin. Semmonen muistikoo mulle, että ikinä en oo käynyt siellä, että en tiedä mitä siistiä siellä on, koska en mä suostu ostaa tommosia punkkarivaatteita, että oikein kiva jos niitä tykkäätte, mutta on kyllä niinku noin 0% mun juttu. Ja niin, ja sieltä vielä Sharpedomaihin. Ja nyt tekee oikein hyvää, kun ne yleensä on luona jotain kummallista tyyppiä sen Darkin lisäksi, tai sitten me ei ole vaan käytetty tuota herkkua siellä, tai ollut vähän ollut se treeninki, se ei tehnyt niin paljon damakea, kun ollaan tuota Flarea vastaan tapeltu, mutta nyt kun tulee oikeasti tämmösiä kouluttajia, milloin pelkkii Darkkeja, niin se on raskis. Kyllä. Nyt kun tulee tämmönen vastaan, millä oikeasti on noin Darkkeja, niin toi tekee kunnolla damakea. Ja sieltä tulee Chiefki. Se on terveisiä Wilperille, että hänen keksimä lempinimi toimii oikein hyvin. Ja voitetaan siihen ihan perinteitä kunnioittain mäiskiittää ja laitetaan sen jälkeen toi repeli päälle. Täältä näköjään Steel Pokemonia löytyy sitten ainakin 2 kappaletta. Että kyllä mä joskus vielä taas otan lisää Steel Pokemonia tiimiin. Ne kuitenkin on vähän semmonen outo tyypitys. Että tosi moni niistä on vaan semmosia tosi defense-tankkeja tai niinku muuta vastaavaa, että mitä mä nyt on Bronzongia käyttänyt, niin jossakin oli puolustava ja sitten meillä oli kiekkokulta. No se oli Megan takia ihan vitun kova juttu, että normistiiliksi ei mun mielestä ole mitenkään ihan super mega älyttömän hyvä, mutta se Mega oli tosi kova ja monella tapaa. Punk Couple, no huhhuh. Pangoro ja Roskis. Mä laitan Herkku ja Tuikku. Itseasiassa pitäis mennä aika easy. Meillä on molempiin noihin superi. Itseasiassa meillä on perkeleen 4-kertaista superia tohon toiseen. No, ei ku tekee Dazzlingin molempia. Katsotaas. Okei, tekee. Hyvä tietää. Ja sitten laittais toi Roskis vielä pakettiin. Koska toi oli vissiin tuo Pangoro Dark Fightingi. Silleen jännä, että niitäkin on nyt jo useampi niitä Dark Fightingia, että toi Nikke löytyy ja löytyy. Toi Pandan Lakritsi, joka meni nyt pakettiin ykkösestä. Toikin on ihan kiva Pokemon, että tommosia Pandoja nyt ei pahemmin vissiin hirveesti vielä ollut tähän mennessä. Ei oo mun makuun ollenkaan, mutta ihan kiva lisä kuitenkin. Ja käytäis vaikka Thunderboltia ja sitten minkä takia mä käytin vahingossa vissiin Mystical Firein tohon. Niittäin, no mä en kyllä usko, että tässä välttämättä yhdessä tappanut. Toinenkin on se vissiin sen verran HP:tä tai jotain defensejä. Onkin tollaan jätti paskakasa, että luulisi, että se nyt yhdestä ainakaan kuole. Ja sieltä tulee 3-9-leveli. Näköjään meillä on 4 tiimiläistä, no level 3-9 tässä jaksossa. Katsotaan nyt, mikäs meillä on toi homman nimi. Ja hyvin muistin kanssa vaihtaa tuota alaruudun Pokemoni. Mä en oo muistanut kertaakaan tämän jakson aikaan vissiin. Vaihdetaan toi nopea kärkeen. No nyt se on taas oikein se alaruutu, kun vaihdettiin se tohon noin. Ihan sama mitä sen näkyy, kunhan siellä ei ole se tyhjä multiplayer-menu. Ja nyt tämän matsin jälkeen, tai itse asiassa mä varmaan lähden tästä karkuun, kun ei mulla vieläkään sitä Earthquakea tai Bulldozea tällä, niin ei oo superia tohon noin.
lähdetään karkuun ja laitetaan repeli päälle ja katsotaan vielä tämä rakennus loppuun, koska sen jälkeen ollaan sillä mallilla, että voidaan ruveta lopettelemaan tätä jaksoa tähän näin. Tai siihen, niin sitten ei vielä tähän näin. Ja tuolta me tultiin, joten mites vitussa tää vaikka oikein menee? Kun jotain täällä... Terve. Mitäs sieltä löytyy? Tuleeko se, että se roskisi on Jannu? Oikein se on roskisi Junnu. Sitten sen oskaan siellä... Noin aika paska nimi, ei se mitään. Itseasiassa lähdetään vaan mennä. Jätetään sinne hengailemaan sinne roskikseen. Mä ajattelin, olisiko sieltä tullut jotain jännittävämpää joku itemi, mutta totta kai se nyt Pokemon on, koska se heilu. No hyi helve, lähetäis karkuun. Oho, terve. What? Ai, oliks mulla tarpeeksi räjähtäneet vaatteet vai mitä ihmettä? Paus. Mitä ei... En mä tiedä nyt tänne... Joko mulla oikeesti on jotkut tarpeeksi siistit vaatteet, tai... No, voi helvetti, mä sain kun tyhmän tempun. Aha. Jees, jees. Okei, no tää oli ihan älyttömän turha juttu. En tiedä, oliks tää nyt se... Mitä ihmettä? Tulis tää saa yli 40 levelisiä Pokemoneja vai? Itse on se ihan mahdollista. Jos tää on tasan level 40, niin silloin se... Tai level 39. Ei, samankin levelinen lasketaan. No ei mulla... Ei mulla kyllä ole mitään hyvää tuot vastaan, täytyy vaan lähteä vittuun. Ja nyt tehdään oikeastaan niin, että mä vaihan ton tuikun tohon kärkeen, koska se on superi näihin kaikkiin, että täältä tulee, että todennäköisesti täältä ei nyt enää tuu niin paljon Pokemonia kuin se piste tohon, kun se on levelin parempi kuin osa, mitä täältä tulee. Se oli taas oikein nätisti selitetty. Niin, en tiedä ollenkaan, että oliks tää nyt se paikka, mihin pääs, jos oli tarpeeksi jotkut vaatteet. Mut täällä me nyt kuitenkin ollaan ja saatiin tosi turha TM ja Twisted Spooni. Ei tollakaan meidän tiimissä oikein mitään teet. Kyllähän tuon voisi tietysti Delphoxille pistää, jos tota niin tuntuu, että psykikkiiskut ei tee tarpeeksi lämää. Ja tää taitaa olla meidän viimeinen matsi täällä. Ellei tää jatku vielä tästä johonkin, mutta jotenkin tuntuu, että tää on varmaan viimeinen. Eitä se route kanssa tästä jatkuvia sinne alaspäin. Mutta katsotaan kartasta vielä niin kun, sit kun päästään pihalle, että miltä se näyttää, mutta se seuraava kaupunki on kyllä siinä portissa, mikä me nähtiin. Ja tämä jyssähtää tähän näin. On tää kyllä tekee hyvää, kun meillä oikeesti on superia, niin alkaa tapahtumaan asioita. Ja sieltä tulee vielä Cobra kehiin. Ja selvä. Ei muuta kuin Psy-shockia vaan. Se ei tarvitse kuitenkaan toi Intimidate vaikuttaa tähän millään tavalla, tää vaan tekee sen damagen tuohon defenseen. Tai jotenkin silleen se meni. Ja se meni oikein helposti. Ja sit kurkataan vielä tää viimeinen kohta loppuun. Smoke Ball. Okei, me löyttiin vissiin just jaksopari sitten saman tyylinen itemi, millä pääsee helpommin karkuun tai varmasti karkuun. Mä en tiedä kumpi se on, että antaako se varman vai todennäköisemmän mahdollisuuden. Mutta oli miten oli, niin repelit on keksitty ja nyt se sitten loppukin just saman kuin päin sanomaan. Ja tuolla on vielä se joku itemi, mutta ihan sama antaa olla. Ja nyt katsotaan vielä mitä meidän kartta sanoo. Lost Hotel on tossa noin. Ja katsotaan nyt vielä varmuuden vuoksi, että tästä kun me nyt mennään, niin viekö sinne kaupunkiin? Jos vie, niin hyvä. Tää on kyllä ihan älyttömän hauska musiikki, ja täytyy joskus omalla lailla kuunnella tätä soundtrackiakin enemmän. Mitä? Oh, joo. Joo, nyt löytyy Dennemille. Aika oudosti tuo kartta kyllä näyttää sen, että se ruuta kuitenkin näyttyy vielä jatkuvan, mutta se vissiin on sitten tämä. Että sit kun me ollaan tutkittu tää Dendemillä, niin mennään tämä routevälikkö. Jo, ellei meidän pakko lähteä tonne suuntaan tai sitä tonne Frost-kaverniin, mut. Tämä kaupungin me tutkitaan ensi kerralla. Tärkein on, että nyt päästiin tänne. Ja meillä nyt oikein on hyvät talvivarusteet, mutta eiköhän me täällä pärjätä. Joten ensi kerralla on paljon tekemistä. Nähdään silloin Samurissa.